minkälaisen vastuksen sä uskot, että Argentiina antaa Saksalle finaalissa? Varmasti erittäin kova, että tietenkin Messi tulee sitomaan pelaajia paljon. Ja se myös tavallaan niin kuin vaikuttaa Saksankin pelaamiseen, että hän pitää ottaa kiinni. Ja tietenkin Argentiina on kova jengi, että uskon, että tulee kova peli ja tietenkin MM-finaali. Siinä on aina semmoiset paineet, että siinä ei kukaan halua tehdä virheitä ja se varmasti tulee vaikuttaa kaikkien pelaamiseen. Että mielenkiintoinen finaali varmasti tulee. Mitkä sun mielestä on Argentiina ja Brasilian suurimmat erot? Brasilia pelasi vähän tunteella ja peli karkasi täysin niiltä myös taktisesti. Mutta miten Argentiina toisena eteläamerikkalaisen jenginä eroaa Brasiliasta? Paha sanoa, että tietenkin molemmat Argentiinasta molemmilla on yksi selkeä tähtipelaaja joukkueessa ja niin poispäin, mutta kyllä mä sanoisin, että heillä ei ehkä samanlaista painetta kuin Brasilialla. Tietenkin Brasilialla oli kotikisat ja kaikki odotti isoa ja maailmanmestaruutta ja niin poispäin. Ja tietenkin myös Argentiinalla on kovat odotukset, mutta ei ole kuitenkaan kotikisat. Se on varmasti sellainen iso merkitys, että painet ei varmasti ole ihan niin isot kuin Brasilialla. Että se varmasti ehkä voi jopa helpottaa heidän pelaamista.